than alive, bigger than alive. I'm bigger than alive, than alive. Yeah, yeah. This right here for real. I am receiving a legacy. I am the one that they paid us. Got something to say to me, say. You know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, they wait. Basically, I have been running things. You can just go on and take this right here for real. Herätys. Mä olen herännyt. Ei jää. Sitten aamupala. Tältä näyttää PT Vatasen lapsuuden maisemat. Täällä minä vartuin 15-vuotiaaksi asti, jonka jälkeen muutin läheiseen kaupunkiin Joensuuhun, mutta tää on meikäläisen niin kuin lapsuuden koti. Ei tälle äkkiseltään katsottuna niin yhtä huonompi miljöö lapsena Temmältä. Mä oon tässä jonkun aikaa ollut vähän niinku dietillä, mutta kun Tuupovaaraan tullaan kerran kesässä, niin silloin ei ollut dietillä. Ja mä en oo ihan varma, mutta jos mä vähänkin luotan mun omaan nenään, niin täällä alakerrassa tuoksuu mun tota äitin tekemät sämpylät. Mä en oo ihan varma, että katsotaan. Haistoiko mun nenä oikein? Ei, ihan totta. Yes. Hyvä. Onkohan Joel Eno ihan lällykkä, kun ei mennyt eilen uimaan? Oli. Onko? Mä sanon, että todella kovaa joku saa yrittää, jos tästä haluaa mennä paremmaksi. On se varmaan joku joskus aikaisemminkin sanonut, mutta on tää Suomen kesä, niin tää on vaan, tää on hienoa aikaa ihmisen elämässä. Ja en tiedä, olisiko tää niin hienoa, jos on aina kesä. Että kyllä vuoden ajollakin on kyllä oma paikkansa varmaan. Kesä, tää on ihmiselle hyvä aika. On yksi ja ainut traktorimerkki, se on David Brown. Kelatkaa minkälainen ikiliikko. Siis tää edelleenkin toimii. Ja tää on varmaan suoraan saakeli 40-luvulta. Mut siis tähän aikaan tehtiin vehkeitä, mitkä oikeesti toimii. Ei tuo konetta varmaan koskaan aakosta. Ei mitään muuta kuin mennä porskuttaa eteenpäin. Tuo oli sitä aikaa, kun traktorit tehtiin raudasta. Miehet oli rauta. Ei tänä päivänä. Muovisia vehkeitä kaikkeen. Yhden asian, jos täältä Tuupovaara saisi kuitenkin muuttaa kesällä, on nämä hyttysten määrä. Täällä on aika paljon näitä hyttysiä. Porukat investoi tällaiseen vekottimeen, kun tänä kesänä tää on tämmönen hyttysten karkottaja, niin katsotaan miten toimii. Tämän pitää tietyn ajan sisällä ruveta tätä hyttyskantaa syömään pienemmäksi pikkuhiljaa ja rauhoittamaan sitten tätä tonttia noista ötököistä, mutta en mä tiedä. Toimiiko tommoset sitten loppujen lopuksi? Onko joku kokeillut tommoista hyttysansaa ja ootteko saanut hyviä tuloksia? Ja miten pitkään sinne kestää, että se alkaa oikeasti vähentämään sitä hyttyskantaa? Tuolla, no en tiedä, sinne ei varmaan näe, mutta tuolla on mun puumaja, mikä rakennettiin pienenä. Pitäisikö sandaalit jalasta? Käy vaan katsoa. Jos käärme puree mua jalkaan, niin teidän vika. Kaikki YouTube-yllyttäjät. Tässä varmaan hankki jotain meininkiä sopivaa vaatetusta aina kun lähtee. Täällä olemme minun puumajalla. Täältä on joku vienyt multa tikapuus. Kurkata. Jaha, siellä on vielä kuule ihan sisustus entisellä. Valitettavasti tätä pidemmälle me ei nyt ei päästä, kun mulla ei tosissaan mitään välineitä. Joo, kattokaa, onpa hieno kuin viimeisen päälle. Tuolla sitä tuli piilossa annettu pakkia polteltua ja jos jostain sai isältä pihistettyä yhden saunakaljan kellarista, niin tuonne se mentiin sitten serkkupoikien kanssa juomaan irvistelle. Tupakkia tupruteltiin siellä salaa ja se oli meidän tommonen piilopirtti, missä mentiin kaikki tuhmuudet tekemään. Sitten saavumme Tuupovaaran kirkon kylälle. Silloin minun täällä asuessani, mä veikkaan, että täällä oli semmonen 2000 ihmistä asui, mutta olisiko nyt tällä hetkellä, niin varmaan pitkälti alle 1000 ihmistä enää tässä kylällä asuu. Siinä on yksi kyläkauppa ja siinä on kyläkioski. Siinäpä ne Tuupovaaran nähtävyydet sitten aika pitkälti taitaa ollakin. Ja tuo keltainen rakennus tuossa oli ala-aste, jossa kävin 6 vuotta koulua. Luulen, että ei se nykyään kyllä enää ole toiminnassa edes. Taitaa olla sille Tuupovaarassa toimii ala-aste vielä, se on rakentu uusi rakennus tuohon viereen, mutta veikkaat yläastetta ei enää ole edes tässä Tuupovaaran kylällä. Korjatkaa, jos olen väärässä. Tuupovaara liittyi Joensuuhun silloin joskus aikoina ja sitten tietysti aika luontavahan se on, että laitakaupungilta aletaan sitten pikkuhiljaa palveluita viemään kaupunkia kohti ja niin se on Tuupovaarinkin osalta käynyt. Hiljalleen hiljenee kylä, sitkeimmät pysyy. Esimerkiksi mun porukat. Seuraavaksi ollaan menossa tuohon Joensuun PTV-kymillä. Aika siisti juttu, että täällä omilla kotikulmillakin tuo sali. Milloin me avattiin? Vuoden alussa. Tosi hyvin joensuulaiset ottanut vastaan salin. Kiitoksia siitä. Ja ketkä et ole vielä käynyt paikan päällä, niin tulkaa ehdottomasti tutustumaan. Pitää sanoa, on kyllä niin kuin, no,
siinä on kaikki, mitä salilla nyt ihminen voi toivoa. Äärimmäisen laadukkaat vehkeet, laitteita varmasti riittävästi, tilaa riittävästi. Tosi hyvää yhteisenkin tuon kurkkaamaan. Eikös tuota banaanin kuoret saa heittää luonto? Ei kai se ole roskaamista. Mutta näin niin kuin maantielle niitä ei saa heittää, ne ei maadu siinä kunnolla. Mutta jos heittää luontoon, niin se on ihan täysin fine. Hankin lihakset, mutta tiedätkö, että kun meillä ei avainta tänne. Onko ovikin? On. Mulla on siis avaimet, mutta ne on tuupovaarassa, ne ei paljon nyt auta. Mitä luulet, jos koputtais, niin päästäisköhän meitä joku sisään? Ei, onko sulla kortti? No siis on, mutta ei ole mukaan. No ei ole, en mä voi sua päästä kyllä sitten, on ohjeistettu. Meillä ei ole korttia, mutta no, Pekka hoitaa asia. Pääseekö sisään? Joo, kyllä. Hyvä. Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast. Ei siinä Arnoldin paskaa puhunut, kun sanoin, että se pumppi tuntuu monesti paremmalta kuin seksi. Ja takoa, käy hyvä. Joo. As they hear me snap, I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out, remember you're discreet now. Keep ready for defeat now, I'm gon' make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say. Oliko rouva Vatasella hyvä harjoite? Oli hyvä. Tosi hyvä. Mitä mieltä Joensuun PTV-kymistä? No onhan sen 6-5. 6-10 on. 6-5. 6-5, munkin mielestä. On kyllä taas, no meneehän tää vähän samaan jankkaamiseksi, mutta jos oikeasti ollaan asioista jotain mieltä, saa vähän jankatakin. Ihan törkeä hyvä sali. Jos et ole käynyt, niin sinä nyt tonne. Tutustumaan. Jos et pääse respa auki ollessa käymään, niin meillä on jokaisella PTV-kymillä pääsee käymään PIN-koodilla ihan milloin itse haluut. Käy tsekkaamassa ptv10.fi. Joo, aika moni on pyytänyt, että olisi kiva, että tekisin prätkävideo. Ja mä oon teidän kanssa täysin samaa mieltä. Joten, te olette pyytänyt, meikäläinen toteuttaa. Käytiin hankkimassa vähän tarvikkeet. Okei. Kypärän kiinnityssetti, check. Kypärän sisälle tuleva mikki, check. Sitten plugi siihen mikrofoniin ja GoPro väliin, check. Uusi kotelo, koska edellinen meni rikki, check. Lisää akku, ettei lopu akku kesken. Ja laturi, check. Ja sitten muistikortti, mihin mahtuu paljon kamaa, check. Joten kyllä kun tarpeeksi kauniisti aina pyytää, niin kyllähän niitä aletaan toteuttamaan, joten tehdään tänä kesänä muutama prätkävideo, eli semmoista kaikille bensalenkkareille niin tulossa hyvää matsku. Ja te kaikki muut, niin yrittikää selvitä. Tämmönen minä olen. Jaha, sitten kova reeni perään, niin ei oo mitään sen parempaa kuin rantasaunan lempeät löylyt. Ja näinköhän sitä rohkenisi, niin kävis uimassa. Eilen saunan jälkeen tuossa kävin varvasta uittamassa tuossa järvessä, niin kai sitä on sen verran kaupunkilaistunut ja tullut mukavuuden halusiksi, että ei se hirveän lämpimältä tuntunut, mutta jos mä tänään rohkenen. Se näyttää, olisiko noin 21 astetta about. Eli kai se on ihan semmoista ok lämmin järvivesi, mutta ei se lämmintä ole. Onko kylmää? Ei oikeastaan, kun vaan ekan kerran kastautuu. Juu, ei! Viime aikoina on ollut aika tosi paljon duunia, mutta se on ollut ihan tiedostettu juttu ja nyt on vähän semmoinen grindausvaihe päällä, niin äärimmäisen tärkeää ottaa välillä aina viikonloppuja. Tulee esimerkiksi tänne näin. Oikeasti vähän rentoutu. Saunoo, käy uimassa ja koittaa sulkea työasiat pois mielestä. Huomenna takas Porvoota kohti. Maanantaina alkaa taas grindaaminen. Ja nyt on akkuja ladattu. Muistakaa kaikki tekin, varsinkin kesää Suomessa on aika lyhyt aika, niin nauttii tästä näin sen verran, mitä pystyy. Edessä on tulossa pitkä talvi, niin ladataan akkuja. I'm